rakkautta itselle meditaatio. Sulje silmäsi ja anna itsesi siirtyä rannalle. Istut aivan veden rajassa, suomalaisessa kesämaisemassa. Tunne allasi lämmin hiekka tai pehmeää rantakallio. Se on vakaa, sillä se on ollut siinä jo satoja vuosia. Ja se kantaa sinua täysin ponnistelematta. Katso mielessäsi järven pintaa. Se on kuin suuri, kirkas peili. Pienet aallot liplattavat rantaan rytmissä, joka on hitaampi kuin arkielämäsi. Anna oman hengityksesi hakeutua tuohon samaan tahtiin. Hengitä sisään. Ja ulos. Sisään. Ja ulos. Aurinko ei polta, vaan se tuntuu lempeältä, lämpimältä kosketukselta ihollasi. Tuuli koskettaa hellästi hiuksiasi ja kasvojesi ihoa. Se tuoksuu raikkaalta. Muutama pilvenhattara lipuu taivaalla. Hitaasti niin, että näet juuri ja juuri niiden liikkuvan. Ne eivät yritä mennä minnekään erityiseen paikkaan. Ne vain ovat. Anna omien ajatustesi olla kuin nuo pilvet. Ne lipuvat taivaalla leijailevien pilvien mukaan. Voit huomata ajatustesi liikkuvan taivaalla pilvien mukana. Ja sinulla ei ole kiirettä mihinkään. Voit vain olla ja nauttia tästä hetkestä. Ajatukset eivät vie sinua enää mukanaan. Laske nyt molemmat kätesi sydämesi päällä. Tunne kämmenten lämpö vaatteiden läpi. Tämän kosketuksen alla jokin sinussa saa vihdoin luvan pehmetä. Se on kuin jää, joka alkaa sulaa kevään ensimmäisissä auringon säteissä. Hengitys syvenee. Hartiat laskeutuvat. Ja hetken ajan olet vain tässä. Hengittäen ja rentoutuen. Hengitys löytää tiensä alemmas vatsan pohjaan asti. Vatsa nousee ja laskee hengityksen mukana. Sinä et ainoastaan vain hengitä,
vaan annat elämän hengittää sinua. Kuvittele nyt, että jokainen sisäänhengitys tuo mukanansa järveltä puhdasta, raikasta järvituulta. Järvituulen mukana tulee kirkasta valoa. Tämä valo ei ole vain valoa. Se on hyväksyntää ja rakkautta. Se täyttää ensin rintakehäsi. Sitten se alkaa virrata soluihisi. Tunne, kuinka kehosi jokainen solu varpaista päälakeen kylpee tässä pehmeydessä ja lämpimässä valossa. Anna tämän tunteen laajentua kehosi ulkopuolelle. Kuvittele se suojaavaksi kehäksi, kultaiseksi auraksi ympärillesi. Kaikki aurassasi on puhdasta rakkautta. Kehosi on puhdasta rakkautta. Kaikki on puhdasta rakkautta. Tila ympärilläsi on nyt puhdas ja kirkas. Ei ole mitään eroa sinun ja ympäröivän rakkauden välillä. Kaikki on yhtä ja samaa olemisen virtaa. Sinun ei tarvitse muuttua, jotta voisit kokea tämän. Sinun tarvitsee vain muistaa se, mikä on jo totta. Sinä olet jo riittävä. Sinä olet jo rakkaus. Tätä tunnetta on vaikea selittää. Voit ainoastaan tuntea sen. Se on enemmän kuin rentoutumista. Se on tunne siitä, että sisälläsi on valtavasti tilaa. Kuin olisit avannut ikkunat ja ovet ja antanut tuulen puhdistaa kaiken sellaisen, joka vie turhaa energiaa. Ja tilalle virtaa lämmin valo, joka täyttää koko kehosi ja sydämesi. Tämä harjoitus on kutsu löytää takaisin tähän tilaan yhä uudelleen. Se ei ole vain tätä hetkeä varten, kun silmäsi ovat kiinni ja olet tässä harjoituksessa. Opettele viipymään tässä tunteessa vähän pidempään kehon tuntemusten kautta, hengityksen hitauden kautta, tunteiden rehellisyyden kautta. Säilytä tämä sisäinen tila vielä tämän harjoituksen jälkeenkin. Ja muista, että voit aina, missä tahansa vaiheessa päivää, palata takaisin tähän tunteeseen. Tunne vielä kerran kämmentesi lämpö rinnallasi. Hengitä kerran todella syvään, täyttäen koko kehosi tällä järvimaiseman rauhalla.
Kuule vielä kerran järven aaltojen liplatus. Tunne auringon lämpö ihollasi. Hengitä syvään sisään ja tunne, kuinka tuot tämän tilan mukanasi tähän päivään. Kiitä itseäsi siitä, että annoit itsellesi luvan vain olla ja tuntea olosi hyväksytyksi ja rakastetuksi tässä harjoituksessa. Liikuttele hieman sormiasi ja varpaitasi. Venytä kehoasi lempeästi, kuin heräisit pitkiltä, palauttavilta päiväunilta. Kun avaat silmäsi, säilytä mukanasi se tieto, että tämä tila on sinussa aina, vain yhden hengityksen päässä. Pikkuhiljaa voit avata silmäsi ja katso maailmaa tänään tämän rakkauden silmin.